Tänään tehdään jotain sellaista, mitä mä oon halunnut tehdä pitkään. Nimittäin tehdään itse burrito. Jos tän nyt voi burritoksi laskea. Nimittäin tässä tulee teille kaikille erittäin hieno resepti samalla. Miten tehdä noin 4 kilon burrito. Siihen tarvitset 1,4 kiloa jauhelihaa, halvinta mitä löytyy, totta kai. 740 grammaa tortillapohjaa, 500 grammaa juustoa, sipulia ja totta kai papuja tomaattikastikkeessa, dippiä ja lisää dippiä, guacamolea, missä on ehkä 3%, jos sitäkään, avokadoa. Missä täällä on avokado? Oikeesti. Siis hetkinen. 0,7% avokadon jauhetta löytyy tästä Lidlin herkkutuotteesta. Eli kaiken kaikkiaan tästä tulee reilu 8000 kilokaloria. Se ei ole hirveästi ottaa huomioon, että tämä tosiaan tulee painamaan 4 kiloa ja tulee olemaan näin pitkää. Seuraavaksi burriton kokoaminen. Pikkasen otettiin sit soossia tosiaan pois. Mutta jos ottaa huomioon niin kaiken tästä, niin tää on melkein 4,5 kiloa. Tää on isoimpia settejä, mitä mä oon syönyt kyllä. Tai jos mä tän syön. Siinä on Jesse Pynnösen 4 plus kilon burrito. Tehkää ihmeessä kotona koko perheelle. Suosittelen lämpimästi yhtä paljon kuin Antti Rinteen pekonipastaa. Yllättävän hyvin onnistu. Mä olen tyytyväinen. Uploadella. Okei, olettaa, että jossain ravintolassa, mitäkään tää oli, olisi tällainen 4 kilon tai päälle burrito, niin siinä nyt olisi tunnin aikaraja kyllä. Mutta mennään 30 minuutille, eli 30 minuuttia. Ja mä kutsun tätä burritoksi. Jos tää ei ole teidän mielestä burrito, niin en mä sille mitään voi. Niin, siitä saitte. Aika lähtee nyt. Suomeen tarvitaan hyviä niin burritoja, niin oikeasti hyviä. Tää ei ole mikään superhyvä varmaan. Kyllä tää jatkoa pääsee. Oh. Just tajusin, että tähän ei tullut reisiä yhtään. Hei, niinku... Ei. Kuinka paljon tää näyttää vielä burritolta asteikon 1–10? Tää mun pöytä on siis mun mielestä 120 senttiä pitkä. Tää leveä. Mitä onkaan? Niin miettikää siitä, mitä iso tää oli.
hyvää ruokahalua, koska tiedän, että monet teistä syö, kun te katsotte tätä. Tässä kuten näemme, niin on aivan selkeä meksikolainen burrito. Herra Jumala. Mun tekis mieli vaan pyörittää nää pallot ja heittää ikkunasta naapurille ruokaa. Topi Sohsakoski viimeisen korttiin. Tämä on tähän saakka mennyt näin ärsyttävästi, niin turhaan mennään tässä vaiheessa tää lusikkaa. Ja se on Jumala ihmiset, kun mies voi olla täynnä burritoa. Kiitos. Kiitos. Tätä on niin vähän enää jäljellä. Tässä on yksi tortillopohja, vissiin. Jonkun takia mä vaan haluaisin lyödä naamani tähän. Mennä tähän pöydälle makaamaan. Ole hiljaa. Tiedän kyllä, että olen epäonnistuminen elämässä. Ei mennyt alle puoleen tuntiin. Musta niinku tuntuu, että mä yritin kyllä koko ajan niinku kunnolla, mutta siis musta tuntuu, että se näyttää niinku ulospäin, että mä oon joku motelija vaan tai laiskiainen, en mä tiedä. Nyt kaikki sanoo, että Jesse, sä pystyt siihen. Suutu jo. Tadaa! Tortilla. Siis burrito. Sekoon. Tarpeeksi kun syö, niin rupeaa laulattamaan. Toisaalta sit kun on syönyt oikeesti paljon, niin sitten ei laulata sitten yhtään. Tällä hetkellä ei laulata. Tällä hetkellä mä mietin, minne minä voisin piilottaa nämä. Ei. Tää ei. Ei vitsi. Tää on niin naurettavaa. Jos ette oikeasti syönyt tosi paljon, niin te ette tiedä. Mä oon syönyt tästä 99% tyyliin. Ja silti tää niinku viimeinen prosentti, tää tuntuu ihan mahdottomalta. Sitten tää menee just tällaiseksi. Ruvetaan jakamaan sitä ruokaa osiin.
Että mietitään, että no, mun pitää syödä vaan tää osa tästä näin. Sori, mä oon ehkä joutunut paljon nopeuttaa tätä, mutta mä haluan edelleen musta on jotain sisua jäljellä. Ja yritetään viedä oikeasti nämä haasteet aina loppuun. Mulla on vielä 2 näitä. Mä sain just tuon yhden syötyä. Sillä että mulla ei tullut mitään tämän näköistä. Tääkin on niinku silleen, että miksi mä teen tän? Tai siis miksi mä vedän näin äärirajoille? Mä olisin voinut tehdä 3 kilon burriton, minkä mä olisin tiennyt, että menee ihan heittämällä. Ja vähän esittää, että nyt tekee tiukkaa. Mut en tiedä. Minä en luovuta! Ei ole luonteeni. Ja tällä tavalla tytöt ja pojat, te saavutatte mitä tahansa elämässä. Te pistätte teidän tavoitteet moneen eri osaan, tuhoatte ne yksi kerrallaan, kunnes te tajuatte, että tehän olette teidän tavoitteessa. Ja siinä oli 4,5 kilon kotitekoinen burrito-haaste alle tunnissa.